Mitä vittua sä mulkoilet siinä? En mä mitään. Mikä sun ongelma sitten? Ei mulla mitään ongelmaa. No mitä vittua sä sit mulkoilet? Paljon vittua siinä. Nyt sä kuolet! Perkele! No mitä vittua sä sit mulkoilet? Mitä vittua sä mulkoilet siinä? Mitä vittua sä mulkoilet siinä? Mikä sun ongelma sitten? Mikä sun ongelma sitten? No mitä vittua sä sit mulkoilet? No mitä vittua sä sit mulkoilet? Paljon vittua siinä. Paljon vittua siinä. Nyt sä kuolet! Nyt sä kuolet! Perkele! Perkele! No mitä vittua sä sit mulkoilet? No mitä vittua sä sit mulkoilet? On viimeinen kerta, kun metelöit täällä yöaikaa. Mä en voita nukkua. Mitäs teet? Äijä lähde vittu vetää mun ovella. Mä en lähde mihinkään. Mitä helvettiä? Perkele naapurit. Mitä helvettiä? Perkele naapurit. Mitänkö taas äijä? Mitänkö taas äijä? On ollut viimeinen kerta, kun metelöit täällä yöaikaa. Mä en voita nukkua. On ollut viimeinen kerta, kun metelöit täällä yöaikaa. Mä en voita nukkua. Mitäs teet? Äijä lähde vittu vetää mun ovelta. Mitäs teet? Äijä lähde vittu vetää mun oveltani. Mä en lähde mihinkään. Mä en lähde mihinkään. On kuule Hartikainen nyt semmonen homma, että sä olet erotettu. Häh? Joo.
Huoltoyhtiö hoitaa tästä lähtien talonmiehen hommat. Perkele! Se on kuule, Hartikainen, nyt semmonen homma, että sä olet erotettu. Se on kuule, Hartikainen, nyt semmonen homma, että sä olet erotettu. Häh? Häh? Joo, huoltoyhtiö hoitaa tästä lähtien talonmiehen hommat. Joo. Huoltoyhtiö hoitaa tästä lähtien talonmiehen hommat. Perkele! Perkele! Tuossa ei sun muijaas muuten eilen. Mitä vittua, perkele? Nyt sä kuolet. Tuossa ei sun muijaas muuten eilen. Tuossa ei sun muijaas muuten eilen. Mitä vittua, perkele? Mitä vittua, perkele? Nyt sä kuolet. Nyt sä kuolet. Perkele, saatanan mummot taas vittu edessä, voi jumalauta. Ajetaan vittu 60 alueella 40 mennyt helvetin mummo saatana vittuun mun edestäni. Voi jumalauta, mistä tuokin kortti saanut, voi ja vitun jalankulkijat pysykää nyt saatana. Voi jumalauta, katso nyt mummo vähän mihin menet. Käänny nyt sinäkin saatana siitä vittu eteen, jumalauta. Kyllä pitää katsoa vähän kenen ajovuoro täällä on. Ja voi jumalauta valotkin punaiset. Saatana, ketään muuta ei vittu oo risteyksessä. Jumalauta, voi nyt vittu valot saatana jo. Varmaan vittu mun vuoro, jumalauta. Perkele. Perkele meidät pois tieltä, saatana. Vittu! Teki saatana siellä. Opettelekaa ajamaan, hei homot. Hei! Perkele! Älä tuu siihen taakse! Vittu tuu kyönäämään suoraan peris. Vittu! Jätetään vähän turvarajaa nyt vittu sinne taakse, hei. Jumalauta tulla toisen perseeseen roikkumaan. Vittu mäkään kenenkään perseessä roikkuu. Jumalauta. Aina saa tommosia helvetin idiootteja. Varoa täällä liikenteessä, saatana. Vittu voi osata ajaa autoa. Oha, monta vuotta jo harjoiteltu. Vittu se on mun aivan ikinästä perkele.
Saatana. No niin, ja kävelijä. Voi vittu.